Hei vaan ihmiset, tervetuloa taas tänne Celestial Celestia TVn pariin ja tänään, tänään, tänään meillä on, tänään meillä on Antti Launonen vieraana. Terve Antti, Antti Launonen vieraana. Kiitos Antti, Tosi kiva olla täällä sun Terve vieraana Anttia. tänään. Antti, Tervetuloa tuloa. vieraana. Kiitos Antti. Tosi <laughs> kiva olla täällä sun Antti. tänään. Antti Tervetuloa. on ihan mieletön, mieletön, mieletön kaiku mistähän Kiitos Antti. Tulee. Tosi kiva okay. olla täällä sun vieraana. Kiertääkö mun ääni sulle vai sun oma ääni? Kiitos, mä auttaa jotenkin tilanne, Tosi olla täällä sun Kiertääkö mun ääni sulle vai sun oma ääni? Kiitos, mä auttaa jotenkin tilanne Tosi olla täällä Kiertääkö mun ääni sulle vai sun oma ääni? Kiitos, auttaa jotenkin No onneksi meillä ei ole mikään kiire. Tää ikivanha sanon tästä. Minnepä kiire valmiissa maailmassa? No onneksi meillä ei ole mikään kiire ei kiva sanoa tässä. Sinnepä kiire valmiissa oh, maailmassa. Kiitos. No onneksi meillä ei ole mikään kiire. Tää ei kiva sanoa tässä. Sinnepä kiire valmiissa maailmassa. Tää tulee tältä ihan mielettömään. No onneksi meillä ei ole mikään kiire. Repeatillä. Tää ei kiva sanoa tässä. Sinnepä kiire valmiissa maailmassa. Tää tulee tältä ihan mielettömään. No onneksi meillä ei ole mikään kiire. Repeatillä. Tää ei kiva sanoa tässä. Sinnepä kiire valmiissa maailmassa. Tää tulee tältä ihan mielettömään. No onneksi meillä ei ole mikään kiire. Tää ikivanha sanoo, että Sitten minne mä tulee valmiissa maailmassa. Tää tulee täältä ihan mielettömän No Mä kuulen suut erittäin hyvin tällä hetkellä. Mikä siellä on kuulonäkymä kuulijoille? pystykö joku chattiin nakkaamaan? Mä kuulen suut erittäin hyvin tällä hetkellä. Mikä siellä on kuulonäkymä kuulijoille? pystykö joku chattiin nakkaamaan? Mä kuulen suut erittäin hyvin tällä hetkellä. Mikä siellä on kuulonäkymä kuulijoille? pystykö joku chattiin nakkaamaan? Mä kuulen suut erittäin hyvin tällä hetkellä. Eikä pitäisi edes Merkuriuksen peruttaa ja silti tietotekniikka aivan, aivan täysin. Niin Eikä pitäisi edes Merkuriuksen peruuttaa ja tietotekniikka aivan, aivan täysin. Niin eikä pitäisi edes Merkuriuksen perusteita täysin, tietotekniikka aivan, aivan täysin. Niin. Mikä Eikä pitäisi edes Merkuriuksen perusteita täysin. Silti tietotekniikka aivan, aivan. Tehdäänpä tällä tavalla. Eli mä käyn Zoomista ulkona ja tulen uudelleen vieraaksi. Tehdäänpä näin. Aivan. Tehdäänpä tällä tavalla. Eli mä käyn Zoomista ulkona edes ja... Jees. Yes. Joo. No, klassinen. Kyllä, kyllä. <laughs> Joo. No niin, mutta hei, nyt, nyt ihan oikeasti. Tervetuloa. Ja tässä on lämmitelty ja löysät pois ja jännitykset pois ja kakat housussa ja <laughs> niin edespäin, kellä on. Mutta joo, oikeasti, hei, tervetuloa Antti Launonen ja tota, mitä sulle kuuluu? No kiitos. Kuuluu ihan siis aivan erinomaisen hyvää just tässä hetkessä, että tota... Uh, en, en edes osaa niin kuin, äh, silleen lyhyesti parilla sanalla kuvata. Totta kai, jos täällä sattuu olemaan katsojia ja kuulijoita, jotka on seurannut tota mun YouTube-kanavaa, niin mä oon hyvinkin avoimesti puhunut. Siis semmoinen tosi iso muutosprosessi tässä on ollut meneillään. Ja kyllä se niin kuuluu myös näihin ajan energioihin kaikella tapaa. Et tuntuu, että viime syksynä oli semmoinen todella hyvä ja autuas jakso, joka jatkui semmoisen pari kuukautta, syys-lokakuu meni niin kuin sellaisessa pienessä onnelassa lillutellessa ja sitten alkoi marraskuussa semmoinen melkoinen syvä sukellus ja täytyy sanoa, että jotain niin kuin vanhan kuolemaa tässä on käyty läpi ja nyt sitten alkaa uusi vuosi uusissa energioissa ja on tehnyt aika paljon niin kuin videoita näihin ajan energioihin liittyen ja oli Juhu. aika tymäkkä viikko tuossa. Mulla oli viime viikolla Ma Vaasassa kävin vetämässä tuota meditaatioillan siinä ja se oli, se oli hieno ja mielenkiintoinen. Näkyy oikeastaan noin ajan energiat aika voimakkaasti siinäkin ja sitten olin pari päivää tuossa Parkanossa Klaus Rahikaisen luona pyörähtämässä ja jaettiin hienoja keskusteluja ja elämää ja tulin viime yönä sitten kotiin ja Tänään on mennyt vähän niin kuin matkasta toipuessa ja oikeastaan kaikkea tätä tapahtunutta ja keskusteluja integroidessa. Ja, joo. ja tuota, nyt on tosi kiva, kiva, olla sun kanssa tässä juttelemassa ja jakamassa. Ja, että tämmöinen tapahtumien täyteinen viikko takana ja tapahtumien täyteiset kuukaudet. Mahtava kuulla ja joo, oikeasti ihan, ihan paljon kiitoksia, että löytyi ihan tosi pikaisella, pikaisella tota varoituksella sopiva aika sullekin, tai satut olemaan, olemaan tota, tai kalenteri tyhjä sulla. Joo, Joo. se on semmoinen reissaaja kaveri. No vähän tässä nykyisessä elämässä tulee niin, tota pyörittyä. Se voi olla siihen, siihen liittyvää, että kun mä tuossa aiemmassa elämässä, niin kun mä olin näyttelijänä ja paljon teatteritaloissa kiinni, niin silloin hän ei liikuttu mihinkään. Et mä olin aina kuusi päivää viikossa kaksi vuotta työssä ja oikeastaan 20 vuotta sanonut kaikille tapahtumille ja illanvietoille ja, ja tota, kaikelle tämmöiselle vapaa-ajalle ei niinä kuukausina, kun ei saatu olen kesälomalla, niin ehkä mä nyt otan vähän takaisin tässä, koska on se vapaus oikeasti tehdä ja liikkua. Ja tämä nykyinen elämä, kun tässä niinku, uh, tekee puhujan töitä ja sitten tosiaan meditaatio ja tätä sisällön tuotantoa ja muuta, niin se mahdollistaa semmoisen erilaisen liikkuvuuden, niin kyllä musta on aina välillä kiva, tosi, tosi hauska käydä tuolla tien päällä pyörähtämässä. <hielä> Joo, sä oot muutamassa festival magicassa käynyt pyörähtämässä, mä. <hielä> Tai siis mä tykkään kyllä ajaa auto itsekin, mutta että, säkin poikkasit päiväreissillä, kävit Jyväskylässä Oulusta. Ja, niin. Tunni, joo, tunnin sit, veto ja siinä vähän muutaman tunnin jaksoit pyöri paikalla ja sitten takaisin, takaisin, Oulua kohti. Joo, se on, se on välillä vähän tollasta niin tämäkin liittyy vähän näihin ajan energioihin, että mulla on mennyt ihan täysin kadonnut sellainen kyky suunnitella ihan kauhean montaa askelta eteenpäin. Että et asiat tulee sille aika lyhyellä aikataululla ja jotenkin mä ymmärrän sen myös, että kun luottaa siihen elämän virtaukseen ja ihan oikeasti siihen, että elämä kantaa ja mm. jättää sitä tilaa niin asioille tapahtua, niin sitten ne menee myös oikein. Että mm. mä oon ihan varma, että silloinkin jos jä, olisi jäänyt Jyväskylässä pyörimään, niin siinähän olisi varmasti niin elämä kantanut ja yhtäkkiä huomaa, että <laughs> tässä on mennyt monta päivää reissulla mm -hmm. ja uusiin ihmisiin tutustuessa ja muuta, mutta silloin oli vähän sellainen koti -ikävä jo siinä vaiheessa. Ja ja. se oli vähän, vähän myös sitä vaihetta, kun tuota, tuli aika paljon tehtyä tuota sisäistä työskentelyä, niin oli kiva, kiva, pyörähtää ihmisten parissa, mutta siitä on myös aika paljon tarvinnut aikaa semmoiseen omaan, omaan rauhoittumiseen ja omaan tilaan, niin sillä on kyllä ollut iso, iso tarve Joo. tässä viime kuukausina. Joo. Joo, ja, tota... sitä, <coughs> sorry, aika monella ihmisellä menossa ja tietysti itsekin tässä on vuosien mittaan kuuluu aina sen aika useinkin toistelu, että toistelun fraasi niin sanotusti, että tämä aika on tällaista ja sitten siihen aina, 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 pistetään jotain niinku jatkoksi, mutta hyvin paljon ihmisillä on, on tosi syviä prosesseja ja syviä avautumisia ja sitten on aika paljon myös sellaista, Mistä on vaikea saada otetta? Mä en, tiedä, mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä kaikkea sä itse, itse niin kuin henkilökohtaisesti käyt, eikä nyt silleen ole niin tarpeen, tarpeen sitä avatakaan, jos et halua siihen lähteä. Mutta tota, sulla on käsittääkseni, tai siis tiedän, tiedän vähän, että sun, sun elämässä on ollut tosi iso muutos just niin kuin tässä niin kuin työrintamalla, mitä ainakin Joo. silloin siellä Hengen ja tiedon messuilla, siellä me tavattiin eka kerran nyt lokakuussa, että ei tämä meidän, meidän ystävyys ole tässä elämässä. Sen pidempi vielä, mutta tota, haluatko vähän kertoa, että mit, mitä sun elämässä on tapahtunut tai millä voisi olla semmoista, semmoista niin kuin kosketuspintaa laajemmaltikin niin kuin tässä ajassa tapahtuviin ihmisten elämissä tapahtuviin asioihin ja tapahtumiin? No joo, voin, voin totta kai jakaa. Tämä on kyllä ollut semmoinen niin kuin tosi iso muutosprosessi mulle tapahtunut tässä 2020-luvulla ja en tiedä, totta kai tällä saattaa olla katsojia ja kuulijoita, jotka niinku on törmännyt muuhun jossain, mutta se on tosi mahtavaa, jos on niinku uusiakin ihmisiä linjoilla, niin sitten pääsee niin aloittaa tyhjältä pöydältä. Ja mä monesti sanonkin, että mä oon ollut semmoinen henkisen matkan kulkija aivan pienestä pojasta saakka. varmaan, olikohan mä neljä tai viisi vuotias, niin mä jotenkin tajusin, että mä oon taas kerran täällä. Okay. Et niin kauan, ihan sieltä lapsesta asti, niin mä oon niin kuin sisä, sisäisesti tiennyt vahvasti, että re, se ei ole edes kysymys, että onko reinkarnaatio totta, kun se oli mulla se havainto, että mä oon niin kuin jälleen täällä. Ja mä tunsin jopa niin kuin valtavaa surua siitä niin kuin lapsena olemisesta, että mä oon täällä. Mm. Ja mulla oli semmoinen kummallinen, Kaiko kaipuu. Että mulla oli ikävä jonnekin. Mutta sille ei ollut, sille paikalle ei ollut mitään, mistä mä saisin kiinni. Joo. Mutta mulla oli valtava, valtava ikävä. Ja varsinkin semmoisissa hetkissä, kun tuota kaikki oli hyvin. Mä olin vaikka rakkaiden ympäröimänä jossain mummun ja papan ja sohvalla ja mulla pitäisi olla kaikki hyvin. Niin mulle tuli se repivä ikävä ja se repivä tuska sisälle. Ja mä oon jotenkin lapsesta asti tosiaan ollut semmoinen henkinen matka ja mulla on ollut aina niin kuin kova veto tuonne luojalähteeseen aina, mutta niin totta kai sitten tämä maailma on sellainen kuin on, mä voisin sanoa, että mä olin aika niin kuin spirituaalinen, olin jossain vaiheessa jopa uskonnollinen ja siitäkin voidaan puhua, mä kävin tämmöisen kristillisen nuoruuden Läpi sitten perheeni ei ollut mitenkään okay, erityisen kristitty, okay. mutta niin tuota mulla tuli semmoinen syvä niin kuin, havahtuminen ja varmaan sitten mä jälkikäteen ajattelin, että se säästi mut monelta pahalta, että mä olin semmoinen nuori, mutta sitten elämä vei mukanaan ja näytteleminen, joka oli mun nuoruuden harrastus, vei mukanaan ja päädyin sitten aikoinaan teatterikorkeakouluun ja siitä alkoikin semmoinen rock and roll elämä, mikä jatkui tuonne vähän vajaaseen kolmeen ja, ja, siinä henkisiä kysymyksiä totta kai pohdittiin välillä, mutta aika paljon mentiin noihin egon näytelmiin ja viinajuomiseen ja yöelämän viettämiseen ja kaikkeen tällaiseen. Ja mulle tuli sitten tuossa vähän vajaan kolmenkympin hujakoilla, mulle tuli semmoinen täyspysähtyminen, ja mä tajusin, että tämä elämä, mitä mä elän, niin ei ole mua varten, tai tämä elämä tappaa, mutta jos mä jatkan tätä enää yhtään pidemmälle. Ja. ja hyvin äkkiä sitten tuli hiljentyminen, tuli meditaatio, ja mä just kun Klausin kanssa, tossa, Rahikaisen kanssa, tuossa kaksi päivää puhuin, niin se oli hyvin mielenkiintoista, että mulla ei ollut mitään meditaatiotekniikkaa esimerkiksi olemassa. Mutta kun mä suljin silmät, ja menin siihen tyhjään tilaan, niin se tieto rupesi palaamaan mulle, että mitä tämä on. Ja, ja ihan hetkessä mulla niinku aukesi tavallaan kanavat ja chakrat lähti aktivoitumaan. Ja kolmas silmä lähti aktivoitumaan. Eihän mä ymmärtänyt, mitä se on kun hirveä niinku särky vaan tuossa keskellä okay. otsaa. Ja, yeah. ja, ja, kaikki tää, ja, ja siitä lähti se oma spirituaalinen matka. Mutta mä oon sanonutkin, että mä olin semmoisessa spirituaalisessa kaapissa 15 vuotta että kun ihmiset ei välttämättä niin osaa kohdata noita asioita, niin mä sitten kauhean silkkihansikkain puhuin kaikille niin omista kokemuksista, mutta leikin sellaista niin normaalia urheilevaa työelämässä käyvää miestä. Ja sitten tuli tämä 2020-luku ja korona-aika ja tuntui, että koko maailma rupesi sekoomaan ympärillä ja Mulla oli aluksi semmoinen olo, tai mä olin hyvin semmoisessa suuressa rauhan tilassa, koska mä olin niin paljon tehnyt sitä henkistä työtä, niin en, en mä niin pelännyt kuolemaa missään vaiheessa, mutta kun mä huomasin, että se toi sellaisen niin kuoleman läsnäolon mahdollisuuden ihmisten elämään, niin kun sä et ole käsitellyt sitä ajatusta millään tavalla, niin miten sokeaan pelkkotilaan se niin ihmiset ajaa, ja mä päädyin sitten puhumaan vähän niin kuin yhteiskunnallisesti vääriä ajatuksia, rauhoittavia ajatuksia, vähän niin kuin naureskelemaankin tälle meiningille, joka lähti viemään ihmisiä mukanaan. Ja totta kai sitten tuota, siinä niin kuin tuli paljon seuraajia sosiaaliseen mediaan. Mulla oli ihan semmoiset pikku-pikkutilit, että mulle ehkä joku tuhat seuraajaa oli Instagramissa ja ihan hetkessä sitten siellä on tuhatta ihmistä. Ja... Ja tota, tuli niinku kuulijoita todella paljon, mutta totta kai sitten ihan onnistuneesti poltin sillat esimerkiksi kulttuurialaan ja vanhoihin kavereihin siinä samalla. Ja okay. Mulla sitten tuli tavallaan sellainen, mä olin pohtinut varmaan kymmenen vuotta myös sitä, että mä en aina jaksaisi olla siinä oravan pyörässä, että mä en jaksaisi olla kuusi päivää viikossa töissä. Mutta mulla ei ollut sitä niinku rohkeutta lähteä muuttamaan asioita, koska kaikki oli kuitenkin liian mukavaa. Mm. Mutta sen jälkeen, kun mä aloin olemaan totuudellinen itseäni kohtaan ja puhumaan, mä vähän vihaan sitä sanaa, mutta omaa totuutta niin sanotusti, eli, eli niin kun tulin näkyväksi niin sanotusti, niin se käynnisti sellaisen prosessin, että en mä enää mahtunut siihen vanhaan työelämään ja hyvin niin kuin lyhyellä aikataululla mä hyppäsin virkavapaalle sitten ilman mitään suunnitelmaa ja vuosi 22 oli kyllä sellainen, että siinä meni, niin kuin, siinä meni työelämä uusiksi, siinä meni parisuhdekuviot uusiksi, ystäväpiiri uusiksi, että tavallaan niin kuin Seppo Tanhua mulle sanoi, kun teki astrotulkina, että sut vähän niin kuin poltettiin sisältä päin sinä aikana. Että tavallaan kaikki se vanha ja kaikki se, mikä ei enää palvele, sai mennä. Joo. Ja sieltä tyhjyydestä se oikeastaan huipentui siihen, mitä voidaan sanoa niin semmoinen sielun musta yö tuli ensimmäisen kerran tosi voimakkaana ja tuli vähän niin kuin semmoinen miehen kuolema, tuli näyttelijän kuolema, tuli niin kuin myös se koko eletty matka miehenä suhteessa naisiin ja kaikki se jotenkin, mä pääsin niin puhdistaan kaiken. Ja, ja toi vuoden 2023 alku oli semmoinen, että lähti niin kuin mä päätin, että nyt lähtee niin kuin uusi, uusi, vaihe ja ihan uudet polut elämässä. Ja mä siihen niin kuin keskit, keskitin, tosi paljon energiaa, että mä lähden nyt kasaamaan uutta. Ja avasin sitten oman YouTube-kanavan silloin vähän ennen vuoden vaihdetta 2003. ja laitoin tuon oman väärinäjättelijä podcastin pystyyn ja aloin sitten enenevissä määrin tekemään tuommoisia seminaareja ja luentoja. Ja, ja tota, onhan mä totta kai niin kuin erilaisia mielikuvaharjoitteita ja rentoutusharjoitteita ja muita ohjannut vuosikymmeniä, mutta se myös, että mä niin kuin myös meditaatioita ohjaamaan. Ja, Joo. ja tässä niin kuin nyt sitten ollaan niin kuin semmoisella alkavalla yrittäjäpolulla ehkä niin kuin tällä hetkellä voisi sanoa, että mä oon vähän niin kuin mies, joka tekee mitä haluaa. Et mun on tosi Ohohtavaa. vaikea keksiä kiusallinen kysymys, että mitä sä teet, niin mä teen oikeastaan vähän niin kuin kaikenlaista. Mm. Mutta tämä on ollut iso, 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 murrosprosessi, jos niin voisi sanoa, että semmoisen täydellisen kaiken vanhasta luopumisen kautta niin semmoinen surutyö siitä menettämisestä ja sit, kun sä teet sitä tilaa, niin se joku uusi pääsee syntymään. Ja monesti on lainannut Paulo Coelhon alkemistista tätä lausetta, että kun sä astut siihen sun elämän polulle, siihen sun elämän tehtävään, niin kaikki maailmankaikkeuden voimat ilmaantuu tukemaan sua. Mm. Niin tämä on ollut kyllä tosi kaunis, tämä tarina, miten tämä on mennyt ja miten ihmisiä on tuotu mun elämään ja miten paljon mä oon saanut tavata niin vanhoja tuttavia uusissa hahmoissa ja Samalla tavallahan meillekin kävi, että hengen ja tiedonmessuilla oltiin samassa paneelissa puhumassa mm. järkeviä ja heti kun mä katsoin sua silmiin, niin tuli semmoinen tunnistaminen, että siinä sä oot joo. ja sä oot nyt niin kuin tommosessa hahmossa no, ja semmoinen valtava niin kuin veljellinen lämpö ja rakkaus, rakkaus niin kuin joo, ihan kyllä. välittömästi ja siitähän tää on lähtenyt, tää meidänkin taiva. Kyllä, kyllä, joo, se oli aivan tosi upea mä en hirveän paljon <laughs> eh, ehkä muista, että mitä me siellä puhuttiin, mutta lähinnä se, että mikä fiilis siinä oli olla. Ja joo, siinä oli sitten tietysti Susanna oli kanssa mukana ja tuo Liikalan Pauli ja sitten oliko se, kuka Nana kun siinä oli vai kuka siinä Nana oli joo, joo meidän kanssa kanssa. Joo. joo, mutta aika, aika, aika vauhilla sä oot vetänyt tota ja mulla on jotenkin sellainen käsitys, että sä toi väärin ajattelija podcastikin, että sulla on ollut pidempään se, mutta tota, tosi, tosi respektillä olet kyllä niin pistänyt nelosta silmää niin sanotusti ja vitostakin ehkä. Joo, tämä oli mullekin ällistyttävä. Siis väärin ajatteli starttaisi maaliskuun alussa 2-3. ei se ole vielä edes vuotta vanha. No niin, joo. Joo. Ihan huikeeta kyllä. Joo. Joo, jännä, jännä silleen, kun oma polku on ollut paljon rauhallisempi tavallaan, ehkä, ehkä, tavallaan, no en mä tiedä pidempiä, pidempi, mutta tota, toisella lailla itse sitten ja ollut siinä niin sanotussa henkisyydessä, niin kuin koettanut, koettanut toimia siellä just niin kuin oman työn ohella, että mulla tosi pitkään oli semmoinen kahtia kaht ja jakautunut persona niin sanotusti, että päivät, päivät mainostoimistossa toimistolla visuaalista suunnittelua ja illat ja viikonloput sitten meditaatioiden tai kurssien pitämistä tai, tai hoitojen tekemistä. Että semmoinen, niin matka ja se, siitä on varmaan on no, niin, no, Aatos täyttää nyt kuusi vuotta. tai aika lailla kuusi vuotta sitten alkoi mulla se, että alkoi vähentyä, vähentyä, ne päivä, päiväduunit ja, ja tota, elämä alkoi työntää sille aika lempeästi, ja okei, nyt, nyt tarvitsi nyt on aika niin kuin vaihtaa uuteen, mutta ei, ei ollut silleen, ei mullakaan ollut rohkeutta tavallaan tehdä sitä päätöstä itse, että nyt, nyt riittää vaan, että sitten se asiat tapahtui <laughs> suurempien voimien, voimien, ohjauksessa sitten. Joo. Tota, siitä kristillisestä vaiheesta, <laughs> miten, minkä ikäisenä sulla niin oli se ja, ja Haluatko sä yhtään sitä, voitaisiin vähän pöyhästä sitä, sitä aihetta vielä tätä, tätä tota uskon tulemisjuttua ja sitten ehkä, ehkä just näiden energiahoitojen tai vaihtoehtohoitojen meditaation tai vähän tämän itäisen polun niin, demonisointia tai tai erilaisia pelkoja, mitä on noussut tässä niin kuin julkiseen keskusteluun jossain, jossain määrin. Niin. Ja Joo, kyllä se mä se ihan, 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 ihan mielelläni voin, voin tähänkin, tähänkin teemaan sukeltaa. Mä, mä sanon äkkiä semmoisen niin sivunoutin, kun mä vielä muistan, että sinähän ei ole niin kuin oikeaa tapaa, että miten se polku kellekin menee. Että mä luulen, että ne asiat tulee jokaiselle niin kuin oikeassa kohtaa. Että mä esimerkiksi tiedän, että mä oon sen verran laiska kaveri, että mä en ui, jos mun ei ole pakko. Joo. Niin mä mä sitten niin tein semmoisen ratkaisun, että mä hyppään sieltä Silja Sereneidiltä alas, niin mulle ei oikeastaan jää niin muita vaihtoehtoja. Mutta jokaisen polku, meidän temperamentit on erilaisia ja me ollaan erilaisia, niin mä uskon, että asiat tapahtuu just oikeassa kohtaa ja oikeaan aikaan. Mutta joo, tämä kristillinen puoli, niin... Mm, mullahan on vähän niin kuin tänä päivänä ehkä sellainen, että mitä enemmän mä tiedän, niin sitä vähemmän mä tiedän. Mm. Sitä nöyrempi mä oon kysymysten äärellä. Mm. Ja itse asiassa nytkin viime kuukaudet mä oon aika paljon tutkinut niin kuin esoteriaa ja, ja niin kuin myös niin kuin teosofiaa ja kappalaa. Ja tuota myös niin kuin ehkä sillä tavalla se on aina niin kuin ollut, mutta, mut siis nyt niin kuin vähän myös syvemmin pyrkinyt sitä puolta ymmärtämään, että no mikä se nyt on se saatana, mitä me pelätään, ja Niinpä. mitä se niin kuin ehkä se Luciferin valo no. ja muu tarkoittaa, niin kuin mikä totta kai niin kuin se on se tietoisuuden kirous, mistä me myös voidaan puhua tuossa, että sehän tietoisuus on semmoinen kaksiteräinen miekka. Mutta niin, joo, siis siinähän tuli semmoinen, että kun mulla oli se kaipuu sinne Jumalan luoksen, niin mulla oli sit aika semmoinen tymäkkä rippikoulu, mulla oli eteläafrikkalainen rippi-isä, joka tuota, toimi kyllä ihan, ihan tuota Evlut-kirkon puitteissa, mutta oli siis anglikaani taustaltaan ja nähnyt apartheidin ja tuon. Ja totta kai se afrikkalainen maailma ja se spirituaalinen maailma niin oli ehkä tosi voimakkaasti myös hänen maailmankuvassaan mukana. Ja tuota, siellä kun 14-vuotias Antti istuu kuuntelemassa. Hän, hän puotti ihan niin kuin koko, koko, taulun tiskiin mulle vuonna 1995. Tuolla on niin kuin olemassa seuroja ja veljeskuntia, jotka tekee ritualistisia veriuhreja ja, ja, ja eläinuhrauksia ja ihmisuhreja ja muuta. Et, ja, ja hän oli siis myös niin kuin henkien kanssa työskennellyt ja toiminut manaajana. Okay, joo. ja se oli niin, kuin niin heviä kamaa, Sinne 14-vuotiaalle pojalle, kun tuodaan semmoinen niin enkeleiden ja demonien maailma ja se, että täällä on joku valon ja varjon taistelu, niin totta kai se, niin kuin se looginen päätelmä on se, että no totta kai mä haluan olla hyvän puolella ja, ja, ja valon puolella. Ja sitten meillä vielä oli sellainen, niin kuin, että tuota, me oltiin menossa ehtoolliselle niin, tai sille rippiehtoolliselle, niin sit hän muistutti, että älkää nauttiko ehtoollista, jos te ette tarkoita sitä, että niin, okay. et, et se, se niin kuin ei, ole, ei ole hyväksi teille. Että niin, et älkää, älkää ottako sitä, jos, ei se, niin kuin, jos ette te oikeasti niin kuin tunnusta Jeesusta sydämessä. Ja mähän sitten reippana poikana päätin ottaa tietysti Jeesuksen sydämeeni. Ja siitä lähti sellainen uh, vaihe, nyt jälkikäteen kun mä mietin, niin ja, ja mä oon uskaltautunut puhumaan siitä enemmän ja enemmän, että mullahan on semmosia niinku, tavallaan aistimisen lahjoja o, ollut aina. Ja semmoista kykyä myös tuntea tuota henkimaailmaa. Ja, ja tuntea energioita. Ja, mä olin aika auki niille asioille siinä teini-iässä. Niin se sitten tuntui niin kuin se kristillinen, musta tuntui, että mä saan niinku jonkun turvan tai suojan sitä pimeyttä vastaan. Aivan, joo. Ja, ja jo, nyt kun mä jälkikäteen katon, niin se oli tosi niin kuin pelko Eli aina oltiin taistelussa niitä niin kuin saatanan voimia ja demonisia voimia ja pimeyttä vastaan, joka iskee aina jotain kautta, niin kuin joogan kautta, tarotin kautta. Kaikkihan oli saatanasta, mikä ei ollut raamatusta. Et jos siitä ei ole niin kuin siinä vuoden 88 raamatun käännöksessä mainintaa, niin se on saatanasta. Ja, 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 ja mä oon käynyt sen vaiheen läpi, kun mä oon ollut tuolla silleen I am a Jesus People käsimerkin kanssa, niin käynyt tämmössä ihmisiä tuolla perjantai- ja lauantai-iltoina tuolla kadulla. Niin totta kai, kun mulla on elettynä viisi vuotta elämästä, niin tätä vaihetta, mikä, mikä oli oikeasti, mä oon sanonut, että mä oon tässä elämässä saanut, kaikki on tuotu mulle näytille. Mä oon saanut niin kuin, valtavan määrän kokemuksia, että jokainen asia on vähän niin kuin, näytetty mulle että tässä tämä on ja tämä on tämmöinen. Ja sitten kun mulla tuota, maallinen elämä rupesi kutsua, että tytöt rupes näyttää natille ja kalja rupesi maistumaan hyvälle, niin totta kai se aiheutti ihan hirvittävä synnintunnon mussa koska mähän olen kadotukseen tuomittu. Ja, ja se, sitten siinä tuli, mulla ei ollut mikään semmoinen, että mä olisin ikinä niin kuin erkaantunut siitä mitenkään sille rajusti, vaan se, niin kuin, se rupesi niin kuin vähenemään se mun vaikka käynnit seurakunnissa ja sana- ja illoissa, mutta kyllä mä oon nähnyt oman osani sitä kielillä puhumista ja käsillä kaatamista ja mm. äh, sitä äh, niin kuin henkimaailman kanssa tolskaamista, koska se on mun mielestä ihan samaa myös siellä, mistä voidaan kritisoida niin kuin New Agein puolella, että niin kuin kun me lähdetään kanavoimaan ja tekemään erilaisia asioita, niin ihan samalla tavalla sitä myös siellä kristillisissä piireissä harjoitetaan. Joo. Ja, ja sitten mä vaan päädyin vähän niin kuin kauemmas siitä. Ja, ja sitten kun mulla tuli se uusi niin kuin henkinen herääminen siellä kaksi kaasina, mähän työnsin nämä asiat niin kuin vuosikymmeneksi pois mun mielestä ihan kokonaan. Ja sitten tuli ihmeiden oppikurssi mun elämään, jossa vaikka Tulee sana Jeesus Kristus ja Pyhä Henki ja, ja se, aluksi se tuntui niin kuin, kauhean vaikealle mulle. Okay, Mutta mä oon oikeastaan niin kuin, rakentanut tässä semmoista uutta suhdetta tuohon Jeesukseen niin kuin, viimeisen 15 vuotta. Ja niin kuin mä monesti sanon, että, että jos mulle nyt joku laari pitäisi keksiä, niin ehkä mä oon niin kristillistäustainen mystikko, joo. jos niin kuin, joku pitäisi sanoa, että että mitä sä olet, mutta en mä niinku halua sitäkään niinku määrittää tai lukkoa lyödä, koska niinku niin monet, hindulaisuus, buddhalaisuus, siellä on niin paljon tuttua ja, ja niin paljon sellaista, mikä on niinku myös muistunut, että tarvii vaan niinku pikkasen vi, vi, vilkasta sinne päin, joo. niin sieltä lähtee tuleen, että et varmaan niitä et henkisiä polkuja on tullut jokunen tässä Eiköhän käytyä niitä läpi. <laughs> joo. Eiköhän joo. niitä ole, joo, tuosta muistu mieleen vain itse, tota aikoinaan Jyväskylässä käytiin, no meidän, meidän oli kundalini joka kurssi järjestettiin sinne ja, ja tota, siinä oli jenkkiopettaja opettaja oli yksi ja sitten oli suomalainen nainen mutta jotenkin se, just se, tota, se kaikki toi sikhi ja muu, se, se niin solahti mulle heti sisään, joo, tää on ihan tuttua kamaa ja ja muut alkoi niin pyöriä levysoittimessa ja, ja se jotenkin se kaikki mantraaminen ja muu ja, menin siihen niin kuin tosi, tosi niin kuin nopeasti sisälle, se oli tietty aika ja sitten okei, okay, sit se alkoi niin kuin feidautua pois. Ja... Just näin. Ja. Okay. Joo. Joo, mutta mut, se kai tuossa on, niin kuin mulla, mulla siis tuli siis mieleen, siis, siis tohon liittyen vielä, niin se on mulle yksi kokemus, se on, se on yksi elämänvaihe ja mä oon tosi kiitollinen, että mä oon saanut elää sen läpi. Ja totta kai niin kuin, Mä oon esimerkiksi katsonut tätä keskustelua, mitä nyt sitten on käyty tässä niin kuin varsinkin viimeisen ehkä niin kuin parin vuoden aikana. En Joo. mä tiedä, ehkä se on aina ollut, tiedäksä, niin kuin tämä ilmiö olemassa, että tämä että on tämä heiluriliike. Ihmiset niin kuin, ne, ne heijaa siinä, että, että niin kuin jotenkin sieltä niin kuin ääripisteestä toiseen ääripisteeseen, kun me ollaan tässä valoja ja varjon maailmassa, Niinku polariteettien maailmassa. Maskuliini, feminiini, hyvä, paha valo, varjo, New Age-kristillisyys, niin sitten niinku ihmiset heiluu siinä, siinä välillä niinku semmoisessa reaktiivisessa Joo. tilassa. Ja, ja sitä on ollut mun mielestä totta kai vähän jännä katsoa, koska se on mulle soittanut niinku kaikuja sinne 30 vuoden taakse, kun mä katson tätä keskustelua. Ja, ja, ja katson, mitä siinä tapahtuu, ja on, on muakin haulihistin niin käännytetty tässä, mutta <tosio> mä, niin kuin tietenkin kun on toi vuosikausia elettynä sitä itsellä läpi, niin äh, mä, mä sanonkin, että se on ehkä se mun maailmankuva, niin se on niin kuin laventunut. Joo. Siihen on tullut niin kuin paljon enemmän, se ei ole niin kuin dogmaattinen, se ei ole, se ei ole fundamentaalinen. Joo. Ja ja Musta on aina, niin kun, kun totuutta pitää mun mielestä niin tutkia ja, ja kokea ja ymmärtää. Kyllä sitä voi etsiäkin, mutta se on ennen kaikkea kokemista ja ymmärtämistä. Niin sit kun tavallaan toisen ihmisen maailmankuva on täysin valmis, on ihminen sitten ateisti tai niin fundamentaali kristitty, niin se loppuu aika pian se dialogi, kun sillä on niin jyrkät raamit sillä Joo. keskustelulla, niin emme me sitten voida niinku tutkia asioita ja yrittää ymmärtää, kun mä monesti sanonkin, että Jumala on vuori, jonne vie monta tietä, että sinne on monta polkua siihen samaan lopputulemaan, ja samahan opettaa esimerkiksi ihmeiden oppikurssi, jonka kanssa mä tein 15 vuotta töitä tuossa, ja, ja yhä edelleen teen, mutta en niin aktiivisesti, niin se, että tämä on vain yksi väylä, mutta sä pääset samaan lopputulemaan montaa eri tietä, että jos me vaikka ajatellaan sitä niin kuin kristuslinjaa tai, tai niin kuin kristustietoisuutta, niin se, kun se on absoluuttinen niin kuin pyhä elämän virtaus, niin sinne vie monta polkua. Mikä on se sun kieli? Ne, ne sun niin kuin tavallaan tavat lähestyä sitä. Niin et, mä tiedän, mikä on mulle oikein, mutta jos mä rupeisin kertomaan, mikä on häyhän oikea tie, niin todennäköisesti se menisi metsään. Hmm. Et se pitää jokaisen itse löytää se. Joo, joo, on ihan täysin, täysin, samaa mieltä. Se, se, mikä just itseä hetkittäin, hetkittäin tota harmittaa on just tavalla, että sitä dialogia ei pääse syntymään sitten, kun se, siellä vaan niin kuin ne poterot on kaivettu, kaivettu aika lailla valmiiksi ainakin sille Toiselle puolelle, että itse kokee, että kyllä kokisin niin kuin mielekkäänä ja kiinnostavana sen, että pääsisi niin jakamaan neutraalisti, että okei, sulla on tollanen kokemus ja näkemys, mulla on tällainen. Ja mua kiinnostaisi enemmänkin saada tässä ajassa ihmisiä näkemään, että mitä meillä on yhteistä, kuin se, että on joku pieni nyt niin kuin nyanssi, että onko se onko nyt esimerkiksi jälleen syntymä. Onko se nyt oikeasti niin iso asia, että se ää, ikään kuin romuttaa jonkunlaisen yhteyden vaikka Kristukseen tai Kristusenergiaan, kun sitä ei ole raamatussa sanottu, että, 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 että jä, jälleen syntymistä olisi. Ja, ja sitten sit vähän harmittaa myöskin se, että ää, ikään kuin niitä hyökkäyksiä tai sanotaan käännytysyrityksiä, et niitä tulee sitten ö, nyt lainausmerkeissä meitä kohtaan, kun me ollaan kuitenkin, me kuljetaan melkein niin kuin vierekkäistä polkua samaan suuntaan sinne vuoren laelle. Ja tavallaan siitä tulee hirveän iso ikään kuin kysymys siitä, että tunnustatko sä nyt tätä meidän uskoa vai ei. Ja sitten loppujen lopuksi on kuitenkin, että meillä on. Ihmisillä, jotka on sillä sydämen polulla niin äärettömän paljon enemmän yhteistä kuin semmoisia, mitkä niin kuin erottaa meitä. Ja samanaikaisesti täällä maailmassa on oikeasti ihmisiä, jotka ilmentää pahuutta. Niin tämä nyt heittona sitten kristityyle, että miksette te ole heistä huolissanne. Että te olette niin kauhean huolissanne meistä, jotka tota uskotaan vähän niin kuin laajempaan tai jollain lailla pikkasen erilaiseen... Niin kuin Jumalakuvaan tai elämänkuvaan, maailmankuvaan? Joo, mulla tuli tohon, tohon liittyen mieleen, niin kun, se, kun mä oon samalla, kun mä niin kun full HD hörhö, mutta samaan aikaan mulla on niin kun jalat tukevasti maassa, ja mä oon myös kiinnostunut historiasta todella paljon. Ja jos me niin tavallaan ajatellaan sitä niin nykyistä kristillistä historiaakin, niin sehän oli tavallaan, Rooman valtakunta yritti niin sen kristillisyyden kitkeä, mutta se ei niin onnistunut. Joo. Niin sen jälkeen tavallaan se Jeesus, joka on haluttu niin vaieta ja kätkeä ja sulloa sinne alimpaa helvettiin, niin nostetaan tavallaan valtion uskonnon maskotiksi. Ja mähän on niin gnostilainen, jos, jos, näin voi sanoa, että esimerkiksi kuolleen meren kääröt, niin hän piirtää aivan niin kuin Erilaista tarinaa. Ne, niin sieltä äkkiä selviää se, että se reinkarnaatio-oppi on jäänyt raamatusta pois, koska sitä jos haluttu sinne. Mm. Naisten evankeliumit, Maria magdalena evankeliumit ja kaikki muut, niin pois vaan. Et esimerkiksi Nikean kirkolliskokous oli semmoinen valtava tekstieditti, jossa käydään läpi, että mikä sopii siihen oppiin, mitä halutaan opettaa ja mikä ei. Ja niin kuin mä sanonkin, että Raamatussa on paljon kaunista ja hyvää, ja varsinkin Uudessa Testamentissa, niin se on se Jeesuksen anteeksiannon sanoma, niin se on, tai joku vuorisaarna, niin se on mm. uskomattoman kaunis. Mutta sitä joutuu niin kuin silleen viisaudella lukemaan sitäkin kirjaa. Kyllä. Niin, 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 kun mun mielestä se ei piirrä sitä kokonaista kuvaa, että jos joku on kiinnostunut, niin mun mielestä Tuomaksen evankeliumi on semmoinen, joka piirtää niin kuin mulle ehkä ulkona. Noniin, all right. Noniin. Yes. Joka... olemme jälleen takaisin. Joo, Tuomaksen evankeliumi. Joo, Tuomaksen evankeliumi. Niin mun mielestä se, se piirtää niin kuin mulle sitä kuvaa siitä Jeesuksesta tai Jeesuasta, joka on mulle niin kuin tuttu, Joo. joka on semmoinen mystikko ja hyvin filosofinen ja kapinallinen aikansa silmissä yeah. ihan ka kaikella tavalla. Et eihän hän niinku kumarellu näitä niinku fariseuksia ja oikea oppineita. Et tavallaan sille, jos sarkastinen haluaisi olla, niin näinhän se aina on ollut tavallaan. Mikä siinäkin ajassa oli, että kun sinne tulee ihminen, joka ei ole dogmaattinen, joka tuo erilaista näkemystä, niin se päätyy ristille. <laughs> niin eihän tässä niin kuin hirveänä ole edetty niin kuin parissa tuhannessa vuodessa yhtään mihinkään suuntaan tästä. Että. Joo, jotenkin, jotenkin tota, vähän, vähän, samat asiat tai samat niin kuin asetelmat. Tai sanotaan, näyttelijät vaihtuu. Ja, ja, roolit, roolihahmot vaihtuu, mutta tota, perusdraaman kaari pysyy, mm. pysyy samana suurin piirtein. Että... Joo, mm. joo. Ja, ja sitten, niin en mä tiedä, juuri kun vaikka puhuttiin tuosta niin energiahoidoista tai mistä tahansa, ja no, jos nyt niin muutaman sanan niin astraalimaailmasta, niin tietyllä tavallahan toi astraalimaailma ja henkimaailmakin, niin siinäkinhän pätee vielä polariteetit, kun nekinhän on tämmöistä polaarista, niin siinä voidaan niin nähdä, että et siellä on hyvää ja siellä on pahaa. Joo, joo. Ja sitten tavallaan, kun me astutaan sinne esoterian maailmaan tai sinne hengen maailmaan, niin mä oon tainnutkin jollain videolla sanoa, että sinne astutaan niin kuin yhdestä ovesta. Että et sä voi päättää, että mä otan pelkän valon, tai että et siinä tavallaan sä, sä avaat tavallaan, niin kuin se tulee näkyväksi se hengen maailma sulle, mutta se ei ole niin välttämättä niin selkeää, että siinä on aika paljon niin kuin harmaan eri sävyjä ja mun mielestä se meidän sydän on semmoinen niin kompassi. Että et, et mikä se on se meidän intentio, mistä me toimitaan. Että aina jos meissä on halu olla jotain tai halu saada jotain henkisiä kykyjä tai jotain muuta, niin ne on sitten semmoisia kohtia, jotka niinku pääsee ehkä korruptoimaan meitä silleen vaivihkaa. Että Joo. se vaatii semmoista niinku nöyryyttä ja puhtautta totta kai. Et voihan noista asioista keskustella ja, ja, ja mun mielestä on hyväkin keskustella, mutta se, että jotenkin niinku nakata semmoinen hyvä paha, Mm. Niin se on liian mustavalkoinen näkemys. Joo, joo ihan, ihan täysin samaa mieltä on sun kanssa tuossa. Ja... Joo, lähden miettimään vaan just tuota sun näkemystä, että joo, henkimaailmaa me astutaan tietysti sen oman, oman käyttövälineen kautta tai oman mielen tai no joo, oman tietoisuuden kautta. Mutta esimerkiksi mulla, mä en ole koskaan kauhean paljon ollut Ää, niin kuin kuolleiden henkien kanssa tekemisissä. Jonkun verran hoidoissa saattaa tulla hoidettamaan just vaikka kuollut isä tai sukulainen siihen, siihen mutta mä en mitenkään hae sitä. Ja se on aina ollut mulle semmoinen, tavallaan ehkä se astraalitaso on ehkä semmoinen, ne alimmat kerrokset, niin mulle ei ole niistä oikein mitään hajua, että mä ne jotenkin humahdan niin niiden läpi ja semmoisiin. En nyt mitenkään siis elvistele, että korkeampiin taajuuksiin, mutta jotenkin tämä sen, niin kuin sen, alemman astraalimaailman kanssa toimiminen on mulle semmoinen, että mua ei oikeastaan kiinnosta se kauhean paljon, eikä, eikä myöskään henkioppaat, eikä tällaiset niin kuin, mm. Joo, tämä, on, tämä on itse asiassa niin mielenkiintoinen aihe sitten, koska multakin tosi usein ihmiset kysyy, niin kuin, että mikä on mun henkiopas tai, tai mitä, mitä, mitä mun edesmenneet sukulaiset tai sukulinja ikään kuin odottaa tai haluaa tai pitäisikö mun tehdä jotain sen suhteen, niin sitten on itse vähän silleen, että no en oikein tiedä, mutta voi antaa tässä kysästä, mutta että mä itse Joo. pyrin niin tosi paljon herättämään ihmisissä sitä, että hei, että sulla on ihan oikeasti se sama, sama synnyn oikeus sinne lähteeseen kuin kaikilla, kaikilla muillakin, vaikka ne on siellä Verhon toisella puolella tai vaikka ne on siellä penthouseissa niin sanotusti ylemmissä kerroksissa, niin kaikki ammentaa sen, sen elämän energian loppujen lopuksi sieltä lähteestä. Ja me ei olla mitenkään vähän vähäpätöisempiä siinä, siinä suhteessa. Ei. Hmm. ei Et tuota, joo, Mulla on jonkin verran kokemuksia, varsinkin silloin teini-iässä mulla oli paljon kokemuksia tuosta alemmasta astraalista. Että mä saatoin esimerkiksi tuntea niin maanläheisiä vainajia ja se, se pelotti mua. Se oli todella pelottavaa ja mähän vuosikausiksi tavallaan niin kuin suljin iteltäni. Mä, mä vielä muistan, tuota, että mä ihan eihän mä tiennyt, mitä mä teen. Mutta mä kuvittelin niin kuin tuonne yläpuolelle, mun pään yläpuolelle, että mä rakennan tiilimuurin. Okay. Eli kato, mä niin kuin laitoin kruunun kiinni. Yeah. Ni, no, niin kuin ihan näitä mä mielikuva. puran aika paljon ihmisillä sitten. Hoidoksi. Joo, Joo ja, eli mä tein niin kuin silloin, ja. silloin niin suojatakseni itseäni. Ja tuota, sittenhän mä niin kuin it, lähdin purkamaan sitä silloin vai, vai kolmikymppisenä. Ja sitten mulla oli semmoinen vaihe, mä esimerkiksi muutin asuntoihin, niin niissä oli niitä asuntojen aiempia asukkaita. Ja. ja se oli, se oli tosi, niin kun, se oli itse asiassa ihan kauniskin kokemus, kun sen pelon yli meni, että mm. sen aistiin, niin sitten sille me ollaan ihan rauhaksi asuttu niin kun, äh, samoissa paikoissa ja muuta. Mutta mullakin on jotenkin vähentynyt, kun toi oli juuri toi, mitä sä sanoit, että et, et kun se syvenee se yhteys sinne niin luoja lähteeseen, niin sitä itse asiassa humplahtaa niistä aika äkkiä läpi. Mm. Et ei mulla, niin kun, mulla ei ole oikeastaan niin kans... Ei mulla ollut mitään mielenkiintoa niin kans tää vainajien kanssa työskentely tai henkioppaiden kanssa tai muuta. Et, et joskus totta kai niin kun, vaikka meditaatiossa, niin saattaa tulla tosi voimakkaasti jonkun ihmisen energiaa läsnä, Joja, jo. Jo, jolla, voi, jolla voi olla vaikka joku viesti. Mutta niin kun, that's it. Et niin kun, ei se ole sellainen asia, mikä mua edes niin kun erityisesti niin kun kiinnostaisi. Eikä mua kiinnosta niin kuin erityisesti joidenkin niin kuin henkisten lahjojen niin kuin tavoittelu. Et mä jotenkin ajattelen, että se tulee, minkä määrä tulee, että se tulee oikeassa kohtaa. Et mun mielestä se yleensä menee niin kuin vihkoon, että ihmiset rupeaa vaikka jotain niin kuin näkemisen lahjaa, niin ne rupeaa niin kuin repimään itseään auki. Sitten ruvetaan vaikka jollain enteogeneilla niin puustaamaan sitä omaa aukeamista. Ja se voi olla mun mielestä tosi väkivaltainenkin prosessi. Et se täytyisi tapahtua niin kuin siinä tahdissa, kun sä oot itse valmis siihen ja sun niin kuin energiajärjestelmä on valmis siihen. Kyllä. Et jos mennään yksistä intialaiseen ja niin kuin hindulaiseen perinteeseen, niin siellähän tiedetään tämmöinen niin kundaliinin äkkiaktivoituminen niin sehän voi niinku ihan suorastaan hulluuteen Joo, jo. niinku ihmisen mielen ajaa, niin kuin mä oon välillä ajatellut tälleen, mun äiti, äiti on mielisairaanhoitaja, oli ammatiltaan, niin äiti aina sanoi, että psykoosi on myös semmoinen mielen turvamekanismi. Kyllä. Et, et se on vähän niin kuin semmoinen turvatyyny, joka poksahtaa siihen päälle, niin se on myös mahdollista, että tavallaan tämä sun ä, mieli, rationaalinen järjestelmä, niin ei kestä sitä sitä niin nopeaa aukeamista, niin Mun mielestä niitä henkisiä kokemuksia ei kannata tavoitella. Kyllä ne tulee, jos ne on tullakseen. Ihan, en tiedä, ihan täysin, minkälainen näkemys sulla on. Ihan tuo, mutta samaa, niin. samaa mieltä olen. Tota, tietysti nyt, nyt kun tässä on tämän, tämän kolmisen vuotta, tai en mä muista, no enempi ja vähempi tehnyt, tehnyt sitten hoitoja, niin kyllä siellä siellä tulee vastaan kaikenlaista ja jonkun verran on tullut ihmisiä, joilla on psykoosikokemuksia ja tota, siis ei, ei, siinä hetkessä, mutta tavallaan niin kuin omassa historiassa ja heidän kanssa mun mielestä on ihan äärettömän kiinnostava keskustelu. Mä käyn hyvin perusteellisen, mahdollisimman perusteellisen keskustelun siinä ja koitan, koitan niin kartoittaa, että minkälaisia ne heidän kokemukset on ja monet on oikeasti tosi niin kuin he kuvaavat sitä niin kuin vaikka yhteyttä sitten henkimaailmaan tai, tai Jumalaan tai, tai muuhun ja, ja tota, osa on niin itsekin tiennyt, että he on tavallaan, se mitä he aistii, niin se on tietyllä, siinä mielessä ikään kuin totta, mutta sitten se oma järjestelmä ei niin kuin kestä sitä, että se elämän hallinta heittää niin paljon. Ja yep. ne on niin mielenkiintoisia, että okei, okay, joo. Toi mitä sä oot kokenut, se mulle se on ihan niin kuin, makes sense. Mä, mä en niin kuin, luokittele sua hulluksi, mutta että tavallaan, että sun järjestelmä, sun inhimillinen ihmis, tavallaan järjestelmä on, on lähtenyt ikään kuin murenemaan tai li, liian nopeasti. Ja sit, sit siihen tulee tavallaan se, että on se sitten psykoosi tai, tai jotain muuta, joka niin kuin tekee sen, että ää, paketti ei pysy niin sanotusti kasassa ja on tarpeen ikään kuin vähän vetää niin kuin hätäjarrusta niin sanotusti. Ja. ja ilman muuta täytyy niin kuin sanotaan ihminen jolla on vaikka psykoosihistoriaa, niin ei ei tietenkään mennä mihinkään traumapurkuntaa siis että se on hyvin lempeä se työskentely. Ja okei vähän, mm. vähän saadaan niin kuin lisää kirkkautta siihen päivään ja semmoista niin kuin että se elämä jollain lailla sujuu. Joo. Mutta joo, kyllä mä muistan niin 90-luvulta kursseilla silloin puhuttiin just niin liian nopeasta kundaliinienergian avautumisesta ja miten Jyväskylässäkin oli joitakin ihmisiä, joilla se oli avautunut niin kuin liian tai niin kuin voimalla ja oli jäänyt yhdellä muistaakseni, oli ihan siis sydänkeskuksen kohdalle tullut semmoisia niin kuin palojälkiä. Ja, ja, joku, Joo. oli, joku oli viety sitten just sitten ää, mielisairaalaan silloin, että oli, ei vaan niinku kestänyt se oma, oma järjestelmä. Ja, ja just olivat vähän itse tehneet niinku liian suurella niinku innokkuudella, että nyt, nyt lähdetään pumppaamaan ja nostetaan se, se energia vähän niin kuin voimalla. Joo, Joo näinhän se monesti on, että, että se, se tuota, Siinä on se, tavallaan se se halu päästä äkkiä perille, yeah. mikä meillä ihmisillä on vähän semmoinen, se on vähän meidän semmoinen niin helmasynti monissa asioissa. Ja, ja sitten tuohon liittyen tavallaan, no sitäkin voidaan tässä sivuuttaa niin kuin uh, kanavointi, mistä on niin kuin paljon puhuttu. Ja se, mua ei niin kuin sekään, uh, mulla on vähän semmoinen, Mulla on aika neutraali suhtautuminen siihen asiaan, mutta se ei ole oikeastaan niin kuin koskaan kiinnostanut mua esimerkiksi niin kuin lähteä ketään niin kuin kanavoimaan. Vaikka kylläkin, sitten kun tästä perspektiivistä mietin esimerkiksi näyttelijän ammattia, Joo. niin onhan se niin kuin, onhan se tietoisuuskenttien kanavointia. Hmm. Rooleilla on tietoisuuskenttiä, tunnetilat on kenttiä. Ja mä tietoisesti päästän vaikka aggression sisään, tai mä lähden kanavoimaan sitä aggressioa ulos. Ja jos mä teen vaikka tuntikausia sitä joka päivä, niin eihän se, se väkisinkin vaikuttaa mun energiajärjestelmään. Se, se ei voi olla vaikuttamatta. Ja äh, Näyttelijöillehan on semmoinen suuri ambattiylpeys että eihän mulla mikään rooli jää päälle tai ei muuhun vaikuta mitenkään, duunit jää työpaikalle. Mutta tosi paljon mä oon nähnyt sitä niin kollegoissa, että ihmiset on energeettisesti aivan autuaan sekaisin, että siellä on paljon alkoholin käyttöä, paljon sellaista niin kuin pahaa oloa, joka ei oikein niin löydä kanavaa. Ja se on just se, että kun sitä ei tehty sitä puhdistustyötä, ei sitä energiaputsia, että sehän voi tehdä mitä vaan niin kuin tällä järjestelmällä, ja on luontaisia kykyjä meillä. Mm -hmm. En mä usko, että näissä on mitään niin kuin yliluonnollista, vaan mullahan on ollut semmoinen otsake, kun paluu luonnolliseen pyhään tilaan, mikä mä uskon, että se, se on se mikä se iätivirtaava elämä, se niin kuin joku voisi kutsua siksi kristuslinjaksi, se, se autuuden tila, mikä meissä on aina valittavissa, se rauhan tila. Mm. Niin kun me matkataan kohti sitä meidän autentista olemisen tapaa, niin meillä saattaa aktivoitua vaikka äh, selkoaistisuutta, sellaista niin kuin, että mä ajattelen Anttia ja Antti soittaa mulle 30 sekuntia myöhemmin. Näistä kaikilla on kokemuksia näistä asioista. Ja nämä on mun mielestä meidän luonnollisia aistimisen lahjoja. Ja ihan sama koskee toi niin kuin jollakin tavalla tuo kanavointi, niin mä mm -hmm. uskon, että meillä kaikilla on kyky siihen. Ja mä luulen, että ihmiset tekevät sitä tosi paljon tietämättään. Mutta äh, si siinäkin on sellainen, että ei sekään ole mua niin kuin, koskaan niin kuin, silleen kiinnostanut, että mä haluaisin nyt lähteä niin joku entiteetin ottamaan kehooni, niin tuntuu aika vieraalle ajatukselle. Ja just kun mä tuota intialaista perinnettä olen paljon myös tutkinut, niin ja nehän on semmoisia, että, että, että tota, siellä kehotetaan niin kuin aina olemaan viisas ja aika harkitseva noissa asioissa. Että et ei nekään mitään niin leikin asioita ole. Joo, Joo ihan, ihan, samaa mieltä on. Ja jos nyt vielä vähän sitä Minkkisen Samista nyt mainitsen, mainitsen nimen, mutta tavallaan se öö, kritiikki ikään kuin New Agea kohtaan, uushenkisyyttä kohtaan, niin kyllä mun mielestä siellä on ihan, ihan hyviä pointteja edelleenkin. Että kyllä tässä on. On, on! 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 On monenlaista vipeltäjää ja monenlaista tota, suuntausta ja tietynlaista semmoista äh, aika omnipotentiaalia, niin self-helppiä ja sellaista, ja sitten myös eri, erilaisten energiataajuuksien kanssa flirttailua ja ynnä muuta, että tota, ky, ky, juuri niin, näin kyllä mä näen, näen, näen tavallaan riskin paikkoja mutta sitten taas itse katsoo myös vähän niin kuin laajemmasta sieluperspektiivistä no okei okay, toi, toi on varmaan nyt tolle, tolle ihmiselle tärkeä kokea tai se jostain syystä kokee vetoa mm. tollaseen ja mihin se sitten johtaa jossain vaiheessa niin se on sitten hänen, hänen niin kuin asiansa kyllä että niinku tietoisuutta voi lisätä, ja mun mielestä me esimerkiksi käydään tässä tosi hyvää keskustelua tämän tiimoilta, ja mä ihan täysin jaan tuon ajatuksen, että oon mäkin nähnyt niinku melkoista sähläämistä t t tavallaan niinku henkisellä kentällä, ja monestikin siinä on semmoinen, että ihan hyvää tarkoittain, joo, joo. mutta niin jotenkin se, että ei niinku ehkä niinku ymmärretä ihan, että minkä kanssa ollaan tekemisissä. Tai sitten niinku on... Ja sielläkin voi olla semmoinen ylpeyden siemen, että ajatellaan, että mä oon valmis tai mä, mä hallitsen tämän tai Joo, mä haluan tärkeä. nyt viedä jotenkin vielä vähän pidemmälle tai jotain mm. muuta ja Sitten se voi johtaa johonkin, niin, mutta se on vähän niin kuin tolleen, mulla on vähän sama kuin sulla, mitä sä tuossa sanoit, että kai se on kokemus, minkä se ihminen tarvii. ja ainakin mä oon niin oppinut virheistäni, että niin... Ja monia asioita on saanut nähdä tässä elämässä ja todistaa ja katsoa läheltä ja muuta, niin ehkä se, se on sitten kokemus, jonka se sielu on valinnut. Ja, ja sen täytyy tutkia jotain asiaa sen suhteen. Mutta niin, ihan aiheellistahan näistä on keskustella, totta kai. Mutta mut se, että jos mennään siihen ykselitteisen hyvä paha, mm. että niin kaikki on saatanasta, niin si, sitten me mennään mun mielestä vähän niin kuin me mennään vähän niin kuin sivupolulle tai me niin kuin, me mennä äkkiä semmoiseen lapsen kaltaiseen tilaan että me ei niin kuin, kun mä myös näen sitä että jos me ollaan niin kanssa luojia, meillä on luoja tietosuuksia jotka nyt ollaan niin kuin sen ikuisen elämän lähteen erillisiä ilmentymiä tässä, mm. niin kuin sä oot ottanut tuommoisen anti ja mä oon ottanut saman nimisen hahmon, mutta niin tällaisilla asetuksilla tässä, niin sit me edustetaan kuitenkin sitä lähteen perusessenssiä, eli luojaa, meillä on luoja tietoisuuksia. Ja, ja me ilmenetään sitä meidän todellisuutta kaiken aikaa meidän emotioiden, äh, ajatusten My myös niiden kärsimysrakenteiden Sano, kautta, mm. mitä meissä on olemassa. Kyllä. Et mä monesti sanokin o omissa tuota luennoissani, että sä, sä oot jatkuvassa luomisen tilassa. Että mitä sä luot tällä hetkellä? Koska se ei ikinä lakkaa. Joo. Ei nukkuessakaan. Eli, mm. eli se on kaiken aikaa me luodaan. Niin sit äkkiä siinä tulee sellainen, että mä kiellän tämän niin kuin oman vastuuni ihan täysin. Et mä menen sellaiseen niin kuin lapsen kaltaiseen tilaan, jossa niin kun Jumala on tavallaan se vanhempi, joka pitää huolta, ja mulla ei ole, niin kun, mun ei tarvitse tavallaan tehdä niin yhtään mitään, mä en ole yhtään vastuussa mun tunteista, mun elämästä mistään, kun mä vaan pyydän syntejäni anteeksi, ja sitten odottelen onnellisena hattivattina täällä, kunnes meidät pelastetaan. Tämä, nyt on vähän ilkeesti sanottu, mutta kun se voi olla niin tavallaan yksinkertaiseksi mennä se ajatus niin me heitetään siinä niin tosi paljon semmoista tietoisuutta mun mielestä niin se lapsi sen pesuveden mukana, kun me lähdetään niin yksinkertaistamaan asioita. No toi, toi on aika lähellä koska mun, mun, isä oli just tollainen. Eli tota... Toisaalta, toisaalta hän, oli, hän oli, paljon niinku laaja katseisempi suhteessa nyt tähän ja mun puolison ja edellisenkin puolison tähän henkiseen polkuun. Että se, hän ei silleen niinku tuominnut oikeastaan mitään. Mut sitten hän, hän oli viimeisenä vuosina ja vuosikymmeninä aika vaikeasti niinku monisairas ja diabetes oli hänen ollut jo niin 15-vuotiaasta asti. Että, että hän oli välillä aika hyvinkin niin äkkipikainen ja semmonen niinku äksy. Että ne verensokeritkin heitteli ja vaikutti siihen. Ja tota muistan jonkun keskustelun ruokapöydässä. Se liittyy hänen ja mun, mun äidin, niin kun, että ne naljaali toisilleen tai siinä oli jotain semmoista tosi niin kuin, ikävää. Ja sitten mm, hän jollain, miten se sanoo sen, niin kun, että, että ei, ei, hän, hän ei mahda minkään sitä, että minkälainen minä olen, mutta minä pyydän sitten Jeesukselta mun syntejä anteeksi. Ja sit, Kyllä. se oli niin kuin, siinä. Sitten mä olin niin kuin, että Joo, tässä on nyt meillä hyvin iso ero, että se polku, mitä mä kuljen, niin siihen liittyy erittäin oleellisesti se, että kuinka me voidaan tutustua itseemme ja kultivoida tai hioa tätä niin kuin käyttövälinettä. Ja sitten toinen on semmoinen niin piikikäs siili, joka vaan niin kuin äksyilee ja, ja niin kuin reaktiivisesti toimii ja puhuu. Ja tota, sitten. Kokee kyllä, että okei, ei nyt ehkä tullut toimittua kauhean fiksusti, mutta on vähän ehkä vaikea pyytää anteeksi. Ja sitten sit tulee vielä se, että no, no kyllä Jeesus hoitaa tämän homman niin kuin mun puolesta sitten. vähän että... hmm. se, että okei, joo. Me, me ei pääse joo. tässä keskustelussa kauhean niin kuin pitkälle. Ja tota, joo. Kaikilla rakkaudella isää kohtaan siellä toisella puolella, mm -hmm. mutta tota, joo se oli. Joo, ja osahan varmaan pitää mua ihan harhaoppisena, ehkä kun kuuntelee, kuuntelee tätä, jos katsoo sieltä voimakkaan kristillisestä perspektiivistä, mutta mulle myös tuo ihmeiden oppikurssi piirsi niinku aivan erilaisen Jeesuksen näkyväksi, joka Joo. ei, ole millään, joka ei niinku ylennä itseään mi, millään tavalla, joka on niinku mun kaveri, Joo. joka niinku tuo sen esille, että, että, sä olet Jumalan poika niin kuin minäkin. Et, et, mä niin kuin avasin sen linjan, et, et se oli niin kuin mun homma siinä inkarnaatiossa. Ja, ja, ja niin kuin ne kokemukset, mitä mulla on Jeesuksesta, mä katoinkin jonkun sun lähetyksen, Antti, missä puhuit, niin ne on ollut mulla niin kuin ihan äärettömän rakastavan veljellisiä kohtaamisia. Joo ei se ole, mun Jeesus ei ole semmoinen, joka, jota mun pitäisi kumartaa ja palvella ja nöyristellä tai joka korottaisi itsensä Jumalaksi, vaan se on niin absoluuttinen rakkaus, se, se, niin uskomattoman niin kuin samalta tasolta tuleva, et, et, se, se, on mun se kokemus on, se on totta kai mun niin kuin henkilökohtainen kokemus, mutta et mun on Näiden kokemusten valossa ja tällä niin kuin mun elämän historialla, niin mun on niin kuin vaikea allekirjoittaa sitä näkemystä, esimerkiksi mikä niin kuin perinteisillä kristityillä on. Et, et mun mielestä hänet ymmärrettiin väärin, hänen opetukset ymmärrettiin väärin. Ja, ja niitä vääristettiin niin. kyllä hyvin, hyvin paljon. Sen niin. Joo. Ja ehkä aika myösi ajan tietoisuus ei ollut sellainen, että ei, ei silloin oltu välttämättä semmoisella tietoisuuden tasolla kuin mitä tänä päivänä ollaan. Ei missään nimessä. Ei. Ja sitten se sisäpiiri, johon voisin uskoa, että sinä ja minäkin ollaan kuuluttu. Ja tarkoitan silleen sisäpiirillä aika isoa määrää ihmisiä. Että nyt pois ajatukset niin 12 opetuslapsesta. Ja just vaikka gnostilaisuus ja se ikään kuin alkuseurakunta. Niin mulla on sellainen olo, että siellä oli hyvin... Selkeä käsitys myös siitä, että se opetus, mitä Jeesus käytännössä omalla elämällään ja omalla opetuksellaan toi, että se oli niin korkea tasosta, että se, se, sitä ei vaan voinut tuoda niin kuin tavalliselle kansalle, koska ei ne, he ei ymmärtänyt sitä. Ja sen takia myöskin siihen kirjalliseen tallentamiseen ei niin kuin lähdetty. Ja mä luulen, että Jeesus on varmaan ihan kieltänytkin sen. Tai, Joo. En tiedä siitä, mutta... Tota... Joo. Joo. Mitä, mitä sä puhuit tuossa, ennen kuin mä rupesin nyt omasta isästäni puhua, siinä oli joku pointti, mihin mun piti... Öö... Auta armias, mä en muista. Jos Joo. joku muistaa, niin kirjoittakaa chattiin. <laughs> se oli vaan, no ehkä se, ehkä se sieltä tulee. Mutta Hyvin... Mut siis siitä mä puhuin tavallaan siitä, niin siitä voiman luovuttamisesta Joo, just. itsensä ulkopuolelle. Joo, Joo. Joo, just Joo. Siitä. I... Et näin... Ja sitten niin se, se, mi... Sano vaan. Niin, halu sano vaan Antti. Mm, en sano sinä. <laughs> no si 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 siihen niihin syyllisyyksiin liittyen, kun äh, mulla oli siis viime syksynä, tuossa tuota, tuoreessa podcast-jaksossa, niin, joka varmaan huomenna tulee, niin mä tuota Klaus Rahikaiselle jaoinkin sitä, niin mulla kävi semmoinen pieni autuuden kokemus, se ei ehkä kestänyt kuin minuutin, mutta sen vaikutus kesti niin kuin pari kuukautta mun elämässä. Ja mä tuota, ihan onnellisena tuossa istuin parvekkeellani lukemassa kirjoja villasukat jalassa ja kattelin tuonne Oulujoelle ja yhtäkkiä koin vaan ihan valtavan rauhan. Ja, ja koin sellaisen niin kuin valtavan kauneuden. Ja se, niin kuin se kauneus rupesi vaan ympäröimään mut et, et se, se lähti niinku tulemaan läpi. Mikään ei tavallaan muuttunut siinä maisemassa, mutta semmoinen täydellinen riemu, autuus, se, se niinku tuli läsnä siihen hetkeen. Ja siinä mä tajusin, että ei hitto, että täältä olisi tulossa niinku mieletön määrä rakkautta, runsautta, ihan kaikki on tavallaan niinku varattuna mulle. Ja, ja täällä on niinku jatkuva antamisen tila. Mutta mä itse teen raamit. Joo. Mä oon silleen, kun mulla on se syvä syyllisyys. Mulla on ne mun pelkorakenteet. Mulla on se uskomus vaikka, että kukaan ei voi rakastaa mua tällaisena. Tai että mulla on joku niin kuin vaikka johonkin pärjäämiseen tai rahaan liittyvä syvä 90-luvun laman, laman myötä luotu uskomusjärjestelmä. Niin mä luon, mä ilmennän sitä kaiken aikaa. Ja se kokemus oli mulla semmoinen, että mun pitäisi niinku tämä mun graalimalja niinku tyhjentää niistä vääristä ohjelmoinneista. Että se pääsisi se elämä virtaamaan muhun. Ja mä tajusin itse asiassa, että nyt jos mä en vastustaisi tässä, niin siitä tuli semmoinen ihan semmoinen säikähtämisen piste, että niin kun mä lakkaa olemasta. Joo. Tai, tai mä muutun valoksi. Joo. Mä, mä yhdyn oikeasti siihen niin luojatietoisuuteen. Ja, ja se oli tosi kaunis, ja samaan aikaan se piirsi mulle niin, kuin niin kirkkaana sen mun niin kuin kärsimysrakenteen näkyväksi. Joo, ja, ja sen katsominen on mun mielestä tosi keskeistä. Ja, ja, ja se, että tosiaan että me ollaan luojatietoisuuksia, ja me ilmenetään tätä todellisuutta, niin sitä ei mun mielestä voi kieltää. Että se täytyisi katsoa se kuona, mitä me kannetaan mukana, tosi rehellisen raakasti ja ne ohjelmoinnit, mitkä me ollaan itseemme luotu, ja ne syväsyyllisyydet, joista säkin olet puhunut. Joo, toi on, toi on ihan just sitä, mitä, Pff. mitä mä, mä oon niin tunnistanut ja käynyt samanlaisia niin kuin, hetkiä tai, tai dippailu itseään siihen niin kuin, rakkauden mereen tai, tai, antanut sen tulla läpi hetkittäin ja sitten on hetkiä, jolloin se ei tule läpi. Ja tota, mä oon sitä mieltä, että sinne se syvä syyllisyys, okei, okay, siis syyllisyys näyttäytyy, sitä on helppo löytää itsestä, mutta sitten just ne rakenteet, ne siellä alitajunnassa, solumuistissa, DNA-tasolla, missä tahansa niin onkaan, niin mä väitän, että sä et pääse, nyt en tarkoita sua vaan yleisesti, että me ei päästä siihen käsiksi, ellei me Avata sitä ikään kuin porttia sille niin kirkkaalle, kirkkaudelle ja rakkaudelle ja valolle, joka tuo sen näkyväksi. Et jos me mennään ja. vähän silleen niin kuin himmennetyin lyhtyyn, niin ei, ei se kauhean paljon erotu niin kuin näkymästä. Joo. Ja, ja just tavallaan se, mun mielestä se on antautumisen tie. Se on anta, niin kuin el, elämälle antautumisen tie, että okei, ja myöskin se, että ei vaadi, että mun pitäisi nyt tehdä nappisuoritus tai sille, että nyt tämän autuuden tilan pitäisi jatkoa vielä pitempään, vaan se, että okei, joo, Eli. mä pystyin tämän verran, nyt tämä mun ihmistietoisuus, ihmiskeho, persoonallisuus pystyy tämän verran hengittämään ole siinä. Ja, okei, tulee ehkä vetäytyminen, tulee pelko, että nämä rakenteet hajoaa tai tulee hulluksi tai katoaa. Niin siihenkin on mielestäni hyvä niin kun suhtautua ymmärryksellä, että okei, joo, mennään pikkuhiljaa, askel kerrallaan, totutellaan. Kyllä, kyllä. Ja, ja toi on ihan totta, mitä se tuossa. Sanoit kun mäkin on tehnyt ja kun mä, mä oon yrittänyt puhua ihmisille niin kuin tosi monelta eri tasolta ja se on just mun isoin virhe että mä oon yrittänyt tai mä oon yrittänyt niin kuin sitä viestiä äh, tuoda sillä tavalla että se olisi sun niin kuin helppo vastaanottaa. Mä en suomeksi sanottuna jaksa välittää enää paskaakaan tänä päivänä, että et mitä tavallaan kukaan ajattelee vaikka niin tästä meidän keskustelusta, tai onko ihmiset valmiita ymmärtämään tai ei ole valmiita ymmärtämään. Mutta mäkin olen paljon niin puhunut myös psykologista kautta asioista, ja sähän voit... Niin kun, Näitä on kaikenlaisia niin aliteunnan uudelleenohjelmointeja ja affirmaatioita ja muita olemassa. Mm. Ja joo, se on jonkinlaista venyttelyä. Niin Kyllä sä saat mm -hmm. niin lähettyä muuttamaan niin, eh, mu, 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 <laughs> saadaan puhua, pystyt lähteen muuttamaan niitä rakenteita. Mutta kun se tuli se elämän valo, se, se luojan valo siihen vähäksi aikaa, niin se toi musta enemmän pintaa sen 45 sekunnin aikana tai minuutin aikana, mitä varmaan niin kuin vuosien työskentely sen oman alitajuntarin kanssa. Joo. Et se on just noin, mitä sä sanoit, että se valo on niin kirkas, että se piirtää näkyviin kaiken sen, mikä siellä on. Ja, ja, ja se itse asiassa tulee näkyväksi. Et, et kun, kun siinä on se puhdas valo, valolinja, niin siellä on sitten niitä mustia möykkyjä ja se pystyy tunnistamaan ne niinku ihan välittömästi siellä. Että katos, mä kannan tämmöistäkin mukana. Joo. Ja just noista pilkuista puhuin nyt viikonloppuna healer -koulutuksessa, että no tuossa itse asiassa me, mulla on tuommoinen vaalea matto, jota mä usein on käyttänyt sitten, tota, kun just täällä kotona on ottanut ihmisiä vastaan tai pitänyt kursseja, että iso tommonen kolmen neljän neljän matto, vaaleematto. matto, sanotaan, että tämä on, tämä on se sun, Joo. sinä olet tämä. Mutta ahaa, tuolla on tuollainen nyt nukkahippunen. Ja se alkaakin kyllä. sieltä niin hirveästi pistää silmää ja sitten alkaa niin zoomautua. Ja sitten alkaakin näkökentässä oleva oikeastaan se, niin kuin, se, niin se, se likahippunen lika ja sitten sä keskityt siihen ja siihen ja tässä on hirveästi nyt kyllä työtä ja tämän kanssa pitäisi nyt niin jumpata ja erilaisia niin kuin metodeja ja nyt pitää putsata ja putsata, mutta sulla jää 99,9 niin prosenttia itsestäsi niin kuin käyttämättä tai havainnoimatta. Hei, mitä jos sä, sä keskityt siihen tai, tai antaudut siihen, että kuinka paljon valoa, rakkautta, viisautta, tahtoa, ymmärrystä voi sun kautta sun läpi tulla ja annat sen, sen niin kuin virrata ja okei, okay, siellä on niitä kitkakohtia, Sä oot tietoinen niistä, mutta se sun, sun minus ei tavallaan rakennu eikä keskity liikaa niiden varaan, vaan ne siellä pikkuhiljaa, mun, mun kokemuksen mukaan ne pikkuhiljaa hioutuu ja muuntuu, alkaa avautua tavallaan ne pelko, pelkoblogit Joo. yleensä. Joo, ja siinäkin on semmoinen, että se voi ottaa aikaa, mutta se voi olla myös ihan äärettömän nopea prosessi, että tavallaan sä tuot sen jonkun pelon tai kivun siihen elämän valoon ja toteatkin, että mä en enää tarvitse tätä. Joo, totta. et, kun me osattaisiin valita se pyhä elämäntila kaiken aikaa, niin kuin niin kuin mä sanoinkin, että mä, vähän niin kuin mä unohdin vahingossa kärsiä. <laughs> mä, mä unohdin pitää sitä mun kärsimysrakennetta yllä. Mä en ollut keskittynyt siihen, että mä olin vain kahvikuppi kädessä. Ja mä olin liian onnellinen, kun mä katsoin sitä maisemaa. Niin sitten se, se lu- läpi. Lirvahtaa <laughs> <Joo>. läpi. <laughs> niin, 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 tämä juuri, että ja, ja, minkä se kokemus toi mulle käsityksen, että mehän voitaisiin kukaan vaan niin kuin valaistua tavallaan heittomerkeissä tähän paikkaan. Mutta mut niin se, että me pidetään yllä tätä niin kauan kuin me tarvitaan tätä kokemusta. Mutta niin se, että vaikka sulla olisi mikä trauma siellä, mikä tahansa syvä niin jos sä oot valmis näkemään se siinä elämän kaunissa valossa ja toteamaan, että ihan sama, mä, en mä tarvitse tätä enää, mm. niin Joo. se lähtee. Joo. Joo, mä kävin tota, jotenkin se isän kuolema silloin viime toukokuussa. Mä, mä, en muista enää mitä kaikkea mä itse siinä vapautin. Tein paljon niinku EFT-naputtelua ja muuta oman kehon kipujen niinku vapauttamista. Ja se, se vei semmoiseen niinku siihen syväsyyllisyyden kohtaamiseen. Ja sitten just tohon, noin, että ei, ei, mun tarvi kantaa, mä voin päästä irti. Se oli niin siis, niin kuin yksinkertainen oivallus, mutta sisäisesti niin kuin iso juttu. Joo. Ja sitten lähtikin niin kuin iso, ja en, mä en muista mitään niin kuin vapautu, mutta sitten tuli ihan silleen, niin kuin, että voiko tämä olla näin yksinkertaista? Jep. Ja sitten, joo, voi se olla. Ja okay, sitten, jos mm. tuli ymmärrystä, että okei, okay, niitä kerroksia on aika monia samaan niin kuin aiheeseenkin liittyen, mutta ei, ei se mitään. Se ei tavallaan ole silleen, niin kuin takapakkia. Mutta sen, sen niinku jotenkin kokemuksellisesti ymmärsi, että miten paljon se oma alitajuinen minuus pitää kiinni niistä syyllisyysrakenteista tai häpeä tai pelko, mitä kaikkea siellä on. Ja Kyllä. niiden niinku vapautuminen ei loppujen lopuksi, mä karmalla jollekin karmalle ihan piut, piutpaut nykyisin, niinku, että et, kysymys on vaan siitä, että mitä mä haluan pitää kiinni. Mistä mä haluan pitää Juh. kiinni? Joo. Ja jotenkin tuntuu siis toi, niinku, siis paljonhan puhutaan tähän aikaan liittyen, että aika on nopeutunut. Mm. <laughs> niinku, se, se karmakin on vähän niinku semmoinen instant juttu, että niin, kun sä tunnistat sen, niin sä pystyt vapauttaa sen niinku saman Joo. tien. Joo. Ja, ja kun mä oon puhunut monien ihmisten kanssa päässyt podcastini puitteissa puhumaan ja ylipäätään niin kuin henkisen matkan kulkijoiden kanssa, niin tosi monilla on vähän semmoinen kokemus, että niin kuin tässä inkarnaatiossa mä oon niin elänyt monta elämää. Et, et, siis paukutettu jonkun niin kuin viiden kuuden elämän oppiläksyt läpi niin kuin johonkin 40 vuoteen. Mä luulen, että sä niin kuin kuulut myös tähän kerhoon. Että siellä on tosi paljon tunnistettavissa semmoisia kohtia, että Siis mä oon ottanut niin kuin valtavan määrän kokemuksia, että tuntuu, että, että tuota, tähän on tapahtunut niin kuin ihan mielettömän paljon tähän niin kuin vuosimäärään, että et on saanut niin kuin kokea monenlaista ja vapauttaa niitä asioita. Ja sitten se vapautu, vapautuminen on niin kuin tuonut sen tavallaan uuden elämän ja uuden polun mukanaan, että tämä on mielenkiintoinen aika myös, mitä me niin kuin eletään. On ehdottomasti. On ja ja sitten sit myöskin se, että mikä määrä erittäin rakkaita sieluja on syntynyt samaan aikaan tänne ja okei okay, Suomeen yeah. tai, tai ylipäänsä niin kuin tälle planeetalle ja miten niitä kohdataan. Ja, koska mulla on monien ihmisten kanssa tulee sille, että ihan hirveän rakas ihminen sielu ja että me, ollaan, me ollaan, <laughs> ollaan oltu paljon tekemisissä, mutta siitä on aikaa jotenkin nyt niin kuin niitä on yeah. niin kuin kymmeniä satoja ihmisiä, ehkä tuhansiakin ihmisiä, jotka on niin kuin, fum, niin kuin langat on kudottu Joo. sille, että me ollaan kaikki täällä. Nyt. Joo, mulla on ennen kaikkea tässä 2020-luvulla niin, no mä siis, mulla on ollut, musta tuntuu vähän niin kuin monet rakkaussuhteet on ollut sellaisia, että ne on ollut niin kuin vanhoja tuttuja, että niitä on ollut po poikkeuksellisen paljon että et on saanut niinku tavallaan päättää niitä asioita, ni, niitä oppiläksyjä tai niitä asioita, jotka on jäänyt kesken. Mutta jotenkin tässä, niinku, kun mä tein tämän suuren elämänmuutoksen tai astuin itse niinku tähän omaan linjaani, niin ää, siinä tapahtui sellainen iso tietoisuuden muutos. Mulla on niinku joka paikkaan pamahti niinku synkronaatioluvut. Että se oli ihan uskomatonta, että se, niitä oli joka paikassa ja niitä on nytkin. Mä tuossa ajoin autoa, niin siellä on koko ajan joku 33,3 kilometriä tai 777 näkyy jossain matkamittarissa. ja ää, Niitä on niin kuin joka paikassa, mutta myös rupes tulemaan niitä vanhoja tuttuja aivan silleen niin kuin hirveällä vauhdilla elämään. Et siis, se on ihan mieletöntä, miten kaunita sieluja on elämään ilmaantunut viime vuosina ja se, että nimenomaan mm. niitä rakkaita ihmisiä, miten paljon niitä on tässä ajassa ja just täällä Suomessa, niin se on aika huikea juttu. Kyllä me jotain tuota poikkeuksellista aikaa eletään, kun me näköjään kaikki ollaan päätetty tulla tänne nyt katsoa tämä show. Joo, ja se mihin se sitten johtaakaan ja... Joo, en, mä, mä en osaa sanoa siitä, tavallaan, en, nyt, mitä ja... aikalinjoja on tulossa tai, tai mit, mitä tapahtuu milloinkin, mutta en tiedä, täytyy vaan nauttia matkasta ja olla mukana niin kuin melomassa, melomassa että, tuota, siinä Joo. virrassa. Että... Mulle tuli ehkä semmoinen vähän oivallus tässä viime päivinä, että kun sitähän aina sanotaan, että on helppoa valaistua siellä niin kuin vuoren nokassa. Mutta niin se, että tuopa niin se tänne elävää elämään, niin kuin, niin kuin säkin olet perheen isä, niin kuin tuoda se henkisyys tähän arkeen, ihan arjen tasolle, niin se, siinä on jo omat haasteet. Ja tämä on tämä ikuinen vitsi, että luulepa olevasi valaistunut ja vietä viikonloppu lapsuuden perheen parissa. Mutta sitten myös niin tämä maailman tilanne, että mä, mä en muista kenen kirja se on, mutta tämä henkilö. Joka päätti niin kuin valaistua siis Auschwitzissa, keskitysleirillä. Okay. Niin kuin oikeasti niin kuin maailman hirveimmässä paikkaa, niin valita sen rauhan ja anteeksi annon. Ja se oli niin kuin monta kertaa ase ohimolla ja ei tapahtunut mitään. Niin siis, Mutta mut se, että kun se ulkoinen näytelmä, se paine kasvaa siellä, niin se myös äkkiä sysää meidän mielen pelkotiloihin. Niin tällä hetkelläkin mä huomaan tosi paljon, ja varsinkin kun mä oon tehnyt tähän tietoisuuden nousuun liittyviä videoita paljon ja tähän ajan henkeen, että valitse se rauha. Niin sitten se myös herättää ihmisillä sellaiset, että lopettakaa nyt tämä ihan oikeasti paskan menee, että tämä maailma on menossa ihan hirveäseen suuntaan ja me ollaan kohta sodassa ja Koska tämä on tämä Aika tämmöinen, niin osatapa tässä ajassa valita se rauha ja se, niin kun, se toinen tietoisuus. että kyllä mä näen, että me ollaan myös omilla tietoisuuksillamme muuttamassa tätä kollektiivia. Koska munhan se täytyy olla se muutos, jonka mä haluan täällä maailmassa nähdä. Ja jos mä pystyn valitsemaan sen rauhan tilan, ja, ja sä pystyt valitsemaan sen rauhan tilan ja riittävän monet ihmiset tekee sen saman jutun, niin sitähän se muuttuu tämä maailma muuttuu kollektiivinen tietoisuus, ei ihmisiä voida enää orjuuttaa kaikilla järjettömyyksillä, mutta niin kauan kun me ollaan täynnä sitä pelkoa ja sitä syyllisyyttä, niin silloin meitä voidaan johtaa, meitä voidaan aina pelotella johonkin hulluuteen, mm. jolloin me mennään siihen reaktiiviseen tilaan ja me hukataan se meidän mielenrauha, niin aika semmoinen eksteri maasto me ollaan valittu niin kun sen Joo. mielenrauhan löytämiselle, mutta siihen mm. tämä tarjoaa mun mielestä aivan niin kuin ihan äärettömän hyvän mahdollisuuden tämä aika. Ehdottomasti ihan, ihan täysin samaa mieltä. Ja just mitä tuossa, kun aloitettiin keskustelua just tähän niin sun tavallaan esille tuloa just, no varmaan koronaa ja näihin piikkeihin, piikkeihin liittyen, niin kyllä mä sitä niin ihmettelin, että niin suomalaisille tai ylipäänsä ihmisille niin korona toi yhtäkkiä tietoisuuteen sen, että niin, että tässä elämässä voi kuolla joo. Se oli niin kuin semmoinen, että ah, nyt, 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 kuolema tuleekin jotenkin, joo, se onkin oikeasti olemassa. Ja se, se niin laukas sen, sen, peloa, että no nyt piikkiä tai jotain suojaa tai karanteenit ja kaikki muut, niin kuin, että ettei kukaan kuolisi. Mutta niin kuin, no, joo, kyllä täällä, yleensä täältä niin kuin on lähetty niin sanotusti. Että... Joo, ja se paljastaa ihmisestä myös, ja. Jos sitä kuoleman ajatusta ei ole käsitellyt ja, ja sitä lähtee niin kuin pakenemaan, ja jos me ei jollakin tavalla, kun mä näen, että me ollaan sieluina myös niin kuin kultivoimassa itseämme, me ollaan kehittymässä, niin se paniikkitila niin se on niin kuin irvokas, kun ihmiset tunkee sinne niin kuin samaan pelastusveneeseen ja on valmiita heittää vaikka kaverin lapset sinne veteen, että löytyy oma paikka, niin se on aika rujo se selviytymis. Mekanismi, se elukkamainen, mikä ihmisillä tulee pintaan. Ja, ja sitä mä jotenkin niin tarkastelin tuossa niin korona-aikana enne, ennen kaikkea. Niin silleen, että, että Se oli aika hurja millä tavalla ihmiset reagoivat ja, ja mitä ihmiset on valmiita oikeuttamaan kokeakseen olevansa turvassa. Kyllä. Ja sillä tavalla kaikki mielipuolisuus on aina maailmanhistoriassa voinut toistua. Et jo, jotenkin se, että jos me haluttaisiin muuttaa historiaa, jos me haluttaisiin, että me ei toisteta niitä niinku menneisyyden virheitä, niin se vaatisi meiltä niitä sisätöitä ja Pikkaise. sitä niin kuin, itse kohtaamista. Niin. Joo, kyllä siis kyllä tämä, mä usein sanon, että länsimaalainen yhteiskunta tai yhteiskunnat elää semmoista syvää arvottomuuden, juurettomuuden aikaa. Ja, Aivan ehdottomasti. Ja, ja mä näen, että joo, se on tietysti, jos se niin kuin pitkittyy hirveästi, niin se ei ole kauhean niin kuin mukava eikä ehkä tervekkään vaihe, mutta se on vähän niin kuin puberteetti-ikä tietyllä lailla, semmoinen niin murroskausi. Et se kotiuskonto isämaa, se ei enää hirveän paljon niin kuin puhuttele aidosti juuri ketään niin kuin tässä ajassa. Mutta ei oikein mitään muutakaan. Sitten on sitä Love Islandia ja, ja mitä telkkarista tulee tai somesta. Sillä, sillä niin täytyy I, elämä. Mutta sitten se, se ei anna mitään niin vastauksia siihen, että oikeasti tämä elämä päättyy tässä kehossa jossain vaiheessa täällä. Sen sen kohtaan. Joo, ja, ja tässä me päästään tosi ison, ison asian äärelle. Kun mä näen, jos me puhutaan niin kollektiivisesta ylösnousemusprosessista tai tietoisuuden heräämisestä tai ä, seuraavalle tietoisuuden tasolle siirtymisestä, niin mä näen, että ihmiskunta, me ollaan oltu lapsia. Ja tämä on just se puberteetti-ikä. Me, me ollaan kasvamassa aikuisiksi vihdoin ja viimein. Ja. Koska aikuisuuteen kuuluu myös se, että me ollaan vastuussa niistä omista tunteista, me, me ollaan tietoisia siitä, että me ollaan luojat Tietosuuksia, Tämä ei enää niin kuin tapahdu meille, vaan kaikki. Ja, ja jos ajatellaan jotain niin kuin yhteiskunnallisia rakenteita, mitkä meillä on olemassa, niin ne perustuu siihen, että meillä on lapsia tämän yhteiskunnan silmissä. Ja ne erikoisasiantuntijat tai poliitikot tai jotkut, ne on meidän isä ja äitiä, jotka kertoo, mitä meidän tulee tehdä. Mm -hmm. Ja sitten me voidaan loputtomasti olla niitä taaperoita niissä huomioliiveissä, jotka on vaan johdettavina ja isi ja äiti hoitaa. Kyllä. Ja sitten se on. Se on Pahimmillaan tuossa, niin kuin mitä puhuttiin tuosta kristiuskosta, niin siinä on se ansa, että se on sama näytelmä eri vaatteissa, Joo. että se saa taas kerran olla lapsi. Ja, ja tässä niin kuin, niitä mun mielestä tämä aika, että jos jonkun suhteen olisi niin kuin hereillä, niin ne rakenteet, jotka ve, me, meinaa vetää meitä takaisin siihen lapsen tilaan, niin ne kannattaisi niin tunnistaa. Et, et mä varmaan joskus vuosi sitten sanoinkin, että tämä on kollektiivinen aikuiseksi kasvomisen prosessi, mitä me käydään läpi. Mutta mitä tavallaan hullummaksi ajat käy ympärillä, niin se on vähän niin kuin semmoinen agilitirata, jonne tulee niin kuin kaiken aikaa lisää leluja. <laughs> niin, niin ne meinaa viedä meidän huomioon. Ja, ja sitten ihmiset keskittyy kaikkeen siihen maailmannäytelmään tai etsii sitä pelastusta jostain itsensä ulkopuolelta. Mm. Et, kun se pelastus on meissä, joo. Se, se, on se, se on se pyhä elämän virta meissä. Se oli se joo, yksi asia, mikä mun piti sanoa tai minkä mä unohdin. Niin oli just tuossa yhdessä omassa ykseyskokemuksessa, valaistumiskokemuksessa, jos nyt sille haluaa sen nimittäin. Enempi se oli ykseyskokemus kyllä, kun sulautui siihen lähteeseen alkulähteeseen. Ja mulle tuli niin, niin selväksi, mä oon tästä paljon puhunutkin, mutta just se, että mä, mä halusin, että siellä että olisi, ois Jumala, jonka syliin just mä voisin olla vaan siinä Jumalan kämmenellä ja mun ei tarvitsisi huolehtia mistään ja, ja mä en sano, että se on, se on niin väärin, mutta mä en, mulle ei näytetty sitä, ei tullut vastaan ketään sellaista. Vaan tuli se, se oli tulinen semmoinen rakkauden, tulen, viisauden, voiman niin kuin valtameri. Ja se oli niin selkeä se kokemus, että mä oon kytkeytynyt siihen, mä oon osa sitä lähdettä, sitä valtamerta, ja mä oon täysin vastuussa itse mun elämästä. Ja se, se oli mikä Aipa. pelotti egoa, koska mä jätin sen vähän kesken sen niin kuin se, että... Tämä on tosi ekstaattista, tämä tuntuu ihanalta, mutta tämä veisi niin, kuin niin syvälle siihen ikään kuin vastuunottoon, tai, tai siinä näyttäytyi niin selkeästi se, että mä oon pelännyt tulla henkises, kasvaa henkiseksi aikuiseksi. Ja se, se oli niin kuin se kokemus, joka ehkä jossain määrin muutti mua, ei mitenkään ehkä niin kuin radikaalisti, mutta sieltä tuli niin, kuin niin vahva semmoinen varmuus ja sitten myöskin se persoonan tasolta vähän ikävä että okei, okay, että mä oon itse nyt vastuussa, että mä en voi tavallaan syyttää ketään elämää mistään, niin. mä en tavallaan tai ehkä vähän nihilistisesti sanottu, mutta mä en tavallaan voi pyytää keneltäkään ulkopuoliselta apua vaan että se on loppujen lopuksi jos se apu tulee ja se elämänvirta niin se on kiinni siitä, että Kuinka mä itse avaan itseni sille, annan sille niin. luvan tulla. Niin kuin kukaan ulkopuolelta ei voi pelastaa sua, ei kukaan sun ulkopuolelta voi tavallaan tehdä niitä sun oppiläksyjä. Kukaan toinen ihminen ei voi rakastaa sua ehyeksi myöskään. Ja, ja niin monesti me ajatellaan, että se tulee jostain meidän ulkopuolelta se kokemus. Yeah. Mutta se itse asiassa on, että se kokemus syntyy meissä itsessämme, että me tajutaan olevamme täydellisiä kokonaisia juuri tällaisena. Ja sitten vaikka poistetaan niitä rakenteita, vaikka sitten semmoisen lämpivän rakkauden niin läsnäololle, niin sitten se yhtäkkiä tuleekin konkreettisena elämään. Mutta se, että mussa on tämä haava, jonka joku muu voisi korjata, niin ei se mene niin et, et me ollaan vastuussa. Laastareita kyllä löytyy, mutta tota, kyllä. Ne, ei, ne ei sillä niin kuin paranna sitä, sitä ydintä siinä, mikä on. Ei. Joo. Okei, okay, mä perinteisesti näen nyt ollut puolitoista tuntia, meillä olisi nyt kello on tuossa vähän yli puoli yhdeksän. Mä ajattelin, että tota, voitaisiin pikkuhiljaa close vilkastaa tota chattia, onko siellä mitään, Kymyysit. Onko jotain kysymyksiä ihmisille? M mulla ei näy chatti tähän, kun mä oon tässä. Joo. Täällä on Kulisella hyvät puolella, keskustelut mutta, menossa. No, on... Tää on mahtavaa, kun ihmiset täällä. Täällä tääl on niinku toinen, toinen niinku... toiset bileet menossa niin sanotusti. Mutta tota... Joo, mä tiedän. Mä, mä tota, ajan todella monesti mun videot niin kuin ensi esityksinä, aivan niin kuin podcast-jaksotkin, niin ne on semmoisia hienoja kokoontumisia sit siellä chatin mm -hmm. puolella ja, ja, hienoja ihmisiä siis sille, että niin kuin todella fiksuja keskusteluja myös käydään. On, joo, ehdottomasti. Joo, ei tämän takkiseltään tule varsinaisesti niin kysymyksiä mieleen, mutta tota... Voisin vähän, vähän säästellä tätä meidän ihanaa jutustelua sun kanssa, että jos mä joskus tuun sun vieraaksi, niin sitten tota... Jatketaan. Kyllä sä olet tulossa. <laughs> Joo, niin, niin, niin. Äh, kyllä mä voisin tässä pistää tämän, tämän illan nyt niin kuin pakettiin tämän striimauksen osalta, että mä oon itse tässä Joo. vähän kipeänä itse asiassa, rehellisesti sanottuna, burana voimin nyt niin kuin mennään, että tota, tossa oli Pari tuntia sitten vielä aika kuumeinen olo ja tota kurkkuihälyttömän kipeä, mutta nythän tässä ollaan ihan niin kuin Joo. täydessä loistossa. Joo, Joo. mutta, kiitos. mutta ki kiitos Antti. Tämä on ollut tosi hieno keskustelu ja tosiaan tervetuloa mun vieraksi. Joo. Mä tuossa meidän siis vaan kysyäkin jo, jo tässä tammikuussa, mutta mulla on ollut vähän, vähän kiireitä, niin katsotaan tuossa hyvä ajankohta ja kiitos. Oli oikeasti tosi mukava olla vieraana. niin varmaan. <laughs> kun mä, mä itse yleensä hostina ja, ja, tai sitten teen omia videoita, jotka on kuitenkin on erilaisia, sit, kun juttelee yksin kameralle. Tai silloin, kun mä hostaan podcastia, niin sitten mä kuitenkin, vaikka mäkin on keskusteleva, niin mä pyrin antaa niinku vieraille tilaa. Että joskus mä intoudun selittää jotain omia juttuja. Mutta niin, tässä oli niinku lupa <laughs> Okei, luvan kanssa Kyllä. se selittää <laughs> välillä niin kuin omiakin juttuja, niin kiitos, tämä oli terapeuttista ja ihanaa. Ihan, ihan mieletöntä ja tosissaan todella, todella syvä rakkaudellinen kiitos sulle ja ihan älyttömän mahtavaa, että me ollaan tavattu. Hmm. Kyllä, kiitos saan vain. Kiitos yes. Hei, mä pistän tämän lähetyksen poikki. Kaikki ihmiset, kiitos ihan älyttömän paljon ja näkyllä ja ollaan, ollaan ihmisiksi ja mennään valossa. Yes. Heippa.